Eli miksi mä sitten haluan presidentiksi? Niin yksinkertaisesti siitä syystä, että mä haluan palauttaa Suomelle itsenäisyyden. Itsenäisen Suomen semmoisen, mihin mä synnyin ja missä mä kasvoin. Et jos ajatellaan nyt, että onko Suomi itsenäinen tai ei, meille sanotaan, että se on, mutta todellisuudessahan se ei ole. Me ollaan sekä Euroopan unionin että Naton jäsen ja molemmat niistä sitoo meidät niihin systeemeihin. Euroopan unionin peruskirjat ja erilliset sopimukset rajoittaa meidän kansallista päätäntäoikeutta. Naton peruskirjan 8. artikla on semmoinen, että siinä sanotaan, että jäsenvaltio ei voi tehdä mitään sopimuksia, joita muut ei hyväksy. Eli se rajoittaa meidän kansallista itsemääräämisoikeutta. Ja jos ajatellaan, että niin kuin monet Suomessa ajattelee, että joo, että eduskunnassa ja tuolla, että jengi elää niin erillään kansasta, että ne ei ymmärrä ja tekee sen takia semmoista politiikkaa kuin tekee. Mutta nyt me ollaan systeemissä, jossa meidän asioista päätetään tuhansien kilometrien päässä semmoisten ihmisten toimesta, jotka ei edes ole täällä koskaan käynyt. Eli komissio, EU-parlamentti tai sitten just joku NATO Strasbourgista tai missä niillä onkaan ne byrot, minkä alaisuuteen Suomi on nyt sitten liitetty. Et jos ihmiset on sitä mieltä, niin kuin onkin ollut vuosikaudet, että päättäjät on liian etäällä kansasta, että ne ei ymmärrä ja sen takia tekee kummallista politiikkaa, niin nyt meillä on tilanne, jossa ne päättäjät on tuhansien kilometrien päässä Suomesta ja ne ei ole edes suomalaisia. Ja jos musta tulisi pressa, niin mä tekisin kaikkeni, että itsenäisyys palautuisi. Eli tarkoittaa sitä, että päätäntävalta siirtyisi takaisin Suomelle, varsinkin meitä koskevissa asioissa. Nythän niin ei ole.